Moi kaikille! Elämäni toinen videopostaus ja poikaystävät pelleilee tuolla kameran takana. Mutta no joo, antaa mennä. Eli elämäni toinen videopostaus ja näyttää siltä, että mä oon jossain eksoottisella lomamatkalla, mutta valitettavasti ei ole näin. Nimittäin mä oon poikaystäväni vanhempien luona täällä Ranskassa ja täällä on hyvä tehdä tää videopostaus kaikessa rauhassa. Eli ensimmäinen juttu on se, että tämän te tiedättekin jo, mutta raclette on mun yksi ehdoton lempiruoka. Ja mä en itse asiassa tiedä, onko se ranskalainen vai sveitsiläinen ruoka alun perin. Mutta Ranskasta ainakin syödään tähän aikaan vuodesta tosi paljon. Ja se on, se on vaan niin hyvä. Eli jos te ette ole kokeillut, niin kokeilkaa. Ja hyvä viini kuluu racletten kanssa ehdottomasti. Ja muuten viineistä puheen ollen, täällä siis ihan ruokakaupasta saa kaiken maailman viinejä ja ne on ihan muutaman euron. Eli se on ihan tosi piinaavaa käydä Suomessa Alkossa ja ostaa pullo 10 eurolla kuin täällä 2 eurolla. Mutta sellaista se on. Mut aina joskus kysytään, että millaista on seurustella ranskalaisen miehen kanssa. Mutta mä en jotenkin koe sitä yhtään sen erikoisemmaksi. Mutta se on ehkä siksi, että mun poikaystävä on ehkä enemmänkin oikeastaan niin kuin skandinaavinen luonteeltaan kuin ranskalainen. Johtuu varmaan sen tanskalaisesta juurista, mutta mä koen, että ehkä meidän suhteessa on se enemmän ranskalainen, ehkä hitosen enemmän. Mulla on temperamenttia kuin hänellä ja I'm talking about you, Mela. Thanks. And, joo, mutta ehkä jos jollain toisella on tosi tyypillinen ranskalainen mies, niin se voi ehkä olla suhteessa vähän haastavampaa, mutta meillä tämä ainakin toimii toiseksi näin. Yksi mun mieleen painuvimmista kokemuksista Pariisissa oli varmaankin Asedinalaajan näyttelyn avajaiset. Mä pääsin sinne töiden kautta ja se oli kyllä ihan super hieno kokemus. Ehkä sellaista, mitä tulee vastaan enää ikinä uudestaan. Mutta sitä suuremmalla syyllä se oli sellainen, mikä jää varmasti mieleen moneksi vuodeksi. Jos mun pitäisi valita yksi laukku mun omasta laukkukokoelmasta, jota mä saisin pelkästään käyttää koko loppuelämä, niin se olisi kyllä ihan varmasti sellainen mini luggage. Se on vaan superkäytännöllinen se laukku. Ja niin kaunis. Ja mä oon iloinen siitä, että mä hankin silloin, milloin ikinä se julkaisi tai lanseerattiinkaan, mutta ihan silloin heti, niin mä sain sen tosi hyvän hintaan, eli ei tunnu, että olisi maksanut siitä niin kuin liikaa. Et ehkä siinä semmoinen hintalaatu on ollut se paras. Ja sit jos mun pitäisi valita ihan mikä tahansa laukku, tai saisin valita ihan mikä tahansa laukun, niin ehkä se olisi kuitenkin se Hermes Birkin. Semmoinen, jota mä voisin käyttää pelkästään koko loppuelämäni. En mä tiedä mikäköhän siinä laukussa on, mutta se on vaan niin klassinen ja tyylikäs ja yksinkertainen ja sellainen, mihin ei ikinä kyllä kyllästy. Ja mitä mä oon siitä laadusta kuullut, niin myös ikuinen, mikä on tietenkin ton hintaisissa tuotteissa elintärkeetä. Joo. Ennen mä pelkäsin koiria tosi paljon, mikä johtuu ehkä siitä, että meillä ei perheessä oikein ollut eläimiä, koska mun isä ja veli on allergisia. Ja kun mä kuulin, että mun poikaystävä vanhemmilla oli 2 koiraa, mä vähän pelästyin, ja itse asiassa se alku olikin vähän hankala, koska varsinkin tää yksi, joka nyt makaa tässä mun jalkojen juurella, niin ei ottanut mua hirveän hyvin vastaan. Mutta nykyään se kyllä tykkää musta jopa, ja mä luulen, että se on sen takia, että mä annan sille salaa aina välillä herkkuja, älkää kertokaa mun poikaystävälle, niin sit se yhdistää mut ruokaan, näin mä sen ainakin analysoin, että nyt me ollaan ihan hyvä pataa keskenämme. Tässä oli 5 pientä juttua musta, toivottavasti tykkäsitte. Tämä oli ihan hyvä treeni mulle taas kameran edessä olemisesta ja sitten poikaystävä taas oppii vähän uutta kameran takana olemisesta. Ja mitäs muuta? No, siinä se oli tällä kertaa. Kiitos kaikille. Moikka!